Kiuruvedellä seniorimestarit laulukilpailun finaali on saatu läpi vietyä ja onnelliset voittajat on valittu tälle vuodelle ja naisten sarjan voittaja on vieressä. Sari Loisa, oikein paljon onnea. Kiitos ihan mahdottomasti. Minkälaiset tunnelmat tässä on päällimmäisenä? Tässä on heti joutunut tämmöiseen pieneen pyöritykseen, mutta ennättikö sinä minkälaisia ajatuksia tulla mieleen, kun nimi kuulutettiin, että olet tämän vuoden voittaja? No kyllä se oli ihan, mennessä niin kuin tuntuu, että nyt repee pää, että sekoaa, että mä oon niin monta vuotta tätä odottanut. Tämä oli 4. kerta, kun mä olin täällä ja aina on 2. tai 3. ollut ja nyt kun se sitten nappasi, niin kyllä se oli niin, kuin niin uskomaton tunne, että ei sitä voi sanoin kuvailla. Olen todella onnellinen. Tuliko jotain tehtyä sitten eri tavalla tähän vuoteen lähdettäessä kuin mitä edellisen kerran, kun täällä kisat pidettiin? No en mä oikeastaan voi sanoa, että mitä eri lailla. Tietysti sitä on laulannut ja harjoitellut ja tehnyt sen eteen töitä, mutta ehkä se, että minä semmoisesta pienestä paheesta, mitä nyt en välttämättä tässä viitti sanoa, tupakan polton lopetin. Ja minusta tuntuu, että minun ääni on parantunut sen jälkeen ihan hirveästi. Mä pääsen paljon korkeampaan ja kirkkaampi ja puhtaampi se ääni, että tämmöisen mä olen kyllä tehnyt parannuksen elämässäni. Se on ihan hyvä parannus ainakin, kun kuuntelee näitä muidenkin vastaavan parannuksen tehneiden kommentteja, että eivät ole sitä katunut. Minkälaisella kappaleella finaalissa tänään mentiin? No ensimmäisellä kiekalla lauloin Karolan Rakkauden jälkeen ja sitten oli toisena Anne Mattilan Taivaan kartta. Joskus tuntuu, että se, mitä herkempi kappale on, niin sen vaativampi se esittäjälleen on, että sitten kun näitä iloisia ralleja kuulee, niin se ainakin saa se vaikutelma, että se vaan lauletaan iloisesti läpi, että siinä ei suuria tunteita käsitellä, mutta kun mennään herkempään puoleen, niin siinä joutuu sitten jo ottamaan itsestään paljon irti. Se on näin, koska siinä pitää vähän päästä siihen biisin päälle niin sanotusti ja sisäistää se, mitä siinä kerrotaan. Että sä osaat tulkita sen sillä lailla, että ei se ole vaan niin kuin, että lauletaan läpi, vaan siinä pitää olla se tunne mukana. Minkälainen muistikuva ja mielikuva jäi Pekka Juntusen Iskelmäorkesterista? No ihan mielettömän hyvä orkesteri. Ei tarvi jännittää orkesterin puolesta, että mitä ne soittaa. Ne soittaa, se tulee kuin nauhalta, että ihan paras. Jännittikö se kuitenkin odotella siinä, kun tuomarit tuli päätöksen kertomaan, että kelle se voitto tänä vuonna kuuluu, vai oliko semmoinen varma olo, että nyt se on minun vuosi? Ei ollut varma olo. Meitä oli niin kova sakki. Kaikki onnistui hienosti. Kellä ei ollut minkäänlaista epäonnistumista. Kyllä ihan viimeiseen asti jännitin. Et sen jälkeen, kun kakkonen sanottiin, niin sitten mä ajattelin, että minä olen jäljellä. Että herranen aika, nyt se kolahti. Niin kyllä se viimeiseen asti jännitettiin. Naisten seniorimestari vuonna 2022 on ikuinen kakkonen Sari Loisa. Ja ykköselle Vella ja Korpilampi paketti, hyvät ystävät. Jäätkö tänne areenalle kuuntelemaan tämän illan aika miesvoittoista kattausta, että siellä Komiat aloittaa 6:30 ja sitten jatketaan iltaa pitkälle, että siellä Kake päättää sitten areena iso osuuden? Valitettavasti nyt kyllä lähden ajelemaan sinne Mikkeliä kohti ja sitten ehkä joku toinen kerta. Toivotaan, että ensi vuonna saadaan jälleen järjestää tämä hieno tapahtuma. Täällä on niin ainutkertainen tunnelma, että tänne tulee kyllä mielellään vuosi toisensa perään. Kyllä se pitää paikkansa. Täällä on ihan oma tunnelma ja täällä on ihan erilaiset ihmiset kuin tuolla muualla. Täällä kaikki juttelee toisille, vaikkei tuntiskaan, niin tullaan juttelemaan. Ja täällä on ihana yleisö. Tää on tosi hyvä paikka. Ei muuta kuin onnea vielä kerran ja lämmintä kesän jatkoa. Kiitos samoin teille kaikille kiuruveteläisille myös.